Maan tilanne on tällä hetkellä todella synkkää ja masentavaa ja se muuttaa ihmisten hyvän mielen huonoksi. Joten halusimme ilahduttaa joitakin ihmisiä hotelliyöllä ja muilla aktiviteeteilla. Mennään! No kuule, mikä siinä? Eiköhän me lähdetä seikkailemaan ja Mä haluaisin kiittää mun vanhempia siitä, että nyt kun itse elää niin kutsuttuja ruuhkavuosia, on hirveästi kiirettä ja 2 pientä lasta, niin mun vanhemmista on toisinaan tosi paljon apua. Että lapset on heillä joko yökylässä, että saadaan vaimon kanssa omaa aikaa. Elikkä meillä se muodostuu ongelmaksi, että me ei saada talkootyönä yhtään kuljettajaa tekemään sitä. Et palkkakustannukset tulee siitä kuljettajan eteen pahasti. Joo. Eli se kaatuu siihen. Okei. Ajattelin, että ei pystytä tässä maailmantilanteessa oikein Hotellilta Huutjärven koululle. Niin, Jokipuiston hotellilta, joo. Joo. Ja sitten silloin 12.30 niin Huutjärven koululle. Paljon. Jees. Ja 11 henkilöä meitä tulee. Joo, kyllä. Joo. Se on sellaisen sopiva auto. Joo, Kiitos tosi paljon. Jees, alright. Kiitti, moi. Moikka. Moi. Nyt mennään tänne Cats Cafeelle hakemaan Vesalle ja Marittalle niitä leivonnaisia, kun ne tykkää niistä. Saatiin nämä leivokset Cats Cafeelle. Me saatiin nämä ostokset! Mennään! Se on hotellilla. Okei, tossa oli kaikki mitä me saatiin sieltä K-Marketista. Joo. Että miksi haluaisit lähteä tähän mukaan, tähän meidän ilahdutushommaan, sponsoroimaan? No, nuoret on tärkeitä. Mulla on itsellä 2 lasta, jotka on nyt jo aikuisia. Sitten mulla on siellä kasvamassa semmonen pieni lapsenlapsipoika, niin sitten jossain kohtaa menee kouluun ja tulee tämmösiä varmasti eteen. Niin siksi. Voi miten ihanaa. Ai ja täällä on vielä lisää porukkaa. Moi. No niin, tää oli meille suuri yllätys. Tervetuloa! Kiitos. Tulkaa vaan perehdyttiin. Joo. Sitten mennään. Eikö tää on vielä lisää? Voi miten hauskaa. Eikö Mä haluaisin yllättää teidät tämmöisellä hotelliyöllä, koska te teette vapaaehtoistyötä ja autatte toisia. Ja sitten me kuultiin, että tykkäätte herkuista, niin meillä on teille vähän tollasia ja sitten tuossa sängyllä on vielä vähän lisää herkkuja. Ja me ollaan keksitty teille tekemistä täällä Kotkaan ja Karvalan puolella, niin tässä on lista. Voi miten ihanaa. Siinä on Täydellinen palvelupaketti. Tästä pitää ottaa itsekin oppia. Teen vapaaehtoistyötä Leijonissa ja Leijon on tämmöinen aikuisten hyväntekeväisyysjärjestö. Mä oon tehnyt aikanaan paljon työtä maahanmuuttajien kanssa. Viimeksi otettiin ukrainalaislapsia. Oli hauska ja niille tuli tosi hyvä mieli tästä meidän jutusta. Kiitoksia ihanasta yllätyksestä. Nukumme oikein hyvin. Ja olemme nyt täällä kylmässä Jokipuistossa lähtökävelylle. Gatsi go!